Huomenta Juhani. Huomenta, huomenta. Raskas prosessi alkaa kääntymään kohta ikään kuin takasuoralle. Kerro, missä käden suhteen tällä hetkellä mennään. Tällä hetkellä näyttäisi kuulemma lääkärin mukaan pelottava hyvältä tilanne, että 50% heittoja saa maksimista heitellä jo ihan huoletta. Sen jälkeen juhannuksen korvilla olisi sitten niin täydet heittoluvat. Toivottavasti näin mennään, niin kuin on lääkäri lupailu varovasti. Ja milloin numerolaput sitten hihoihin? No toivottavasti se olisi jo heinäkuun puolella, että sitä olisi varaa toivoa. Uskaltaisin väittää näin. Loukkaantuminen ja siitä seurannut pitkä kuntoutusjakso. Kuinka raskasta se on ollut henkisesti, kun pojat pelaa pisteestä ja itse joutuu vielä olemaan sivussa? No kyllähän se sanotaanko näin, että se kevätjakso ylipäätään niin oli aika rankkaa, että oli valmistautunut jo pelaamaan sitten muutaman kuukauden päästä ja sitten lähdetään operoimaan, mutta eipä siinä. No totta kai kaikki operaatiot on vähän raskaita, mutta se, että pojat pelaa tulee noinkin hyvin ilman meikäläistä, niin sehän on niinku hatunnoston arvoinen suoritus, että eipä sinne, pitää vaan sopeutua tähän uuteen tilanteeseen, mikä on ollut alkukaudesta ja ihan hyvin menee. No loukkaantumisen myötä Tilli antoi tehtäväksi kakkospeijin rooli. Miltäs tuo homma on maistunut ja onko se laajentanut ajattelutapaa pelaamisesta? No niin kuin tuossa sanoinkin äsken, että pojat tuolla kentällä on pelannut ihan hyvin ja sitten itse osannut nyt kakkospeijin roolissa niin aika paljon irti sit, sen kautta, että on päässyt paremmin seuraamaan vastustajien liikkeitä sisä- ja ulkokentällä ja kaaripeliin saanut aika paljon itsestäni enemmän irti ja apuja siihen sitten. Sarja jatkuu tänään ottelulla Raahea vastaan kotona. Minkälainen peli luvassa? No todella sanotaan näin kliseisesti, että tiukka pelihän sitä on odotettavissa, että muutama aika kovalyntinen kaveri on tulossa rantakentälle, tervetuloa vaan, niin otetaan teidätkin sitten samaa syssyä kiinni. Että eiköhän myös se kuule hoijalla kotia ilman mitään muita mukinoita. Kiitos Juhani ja tsemppi illan matsi. Kiitos.